Morjesta, tässä on Seppo, meikä on Ismo. Ja tänään me opetetaan teidät tanssii, Hotbox Up tanssii. Tän ensimmäisen liikkeen nimi on Huumorimies. Muija polttaa vieressä paja. Hotbox Upian Hotbox Upi. Saapilla saa vittu pilluun saapilan. Ahdetut turvot ja tehokkaat moottorit. Sillä mä hurmaan naiset. Tän liikkeen nimi on Tupla Basari. Tän liikkeen nimi on Paskat housus. Ei oo sievulla rajaa, kun saapilla ajaa, mun muija polttaa vieressä paja. Hotbox Upi ja Hotbox Upi. Saapilla saa vittu pilluun saapi. On ahdetut turvat ja tehokkaat moottorit. Sillä mä hurmaan naiset konttorit. Hotbox Upi ja Hotbox Upi. Saapilla saa vittu pilluun saapi. Ei sievulla rajaa, kun saapilla ajaa. Muija polttaa vieressä paja. Hotbox Upi ja Hotbox Upi. Saapilla saa vittu pilluun saapi. Tää on klassinen pilluvonkkaustanssi. Pilluun saapi, saapi, saapi. Pilluun saapi. Ei oo riemulla rajaa, kun saapilla ajaa. Mun muija polttaa vieressä paja. Hotbox Upian Hotbox Upi. Saapilla saa vittu pilluun saapi. On ahdetut turvot ja tehokkaat. Juoksukaljat Classic. Ei oo riemulla rajaa, kun saapilla ajaa, mun muija polttaa vieressä paja. Hotbox Upian Hotbox Upi. Saapilla saa vittu pilluun saapi. On ahdetut turvot ja... Tän nimi on Suojatien ylitys. Ei oo sievulla rajaa, kun saapilla ajaa, mun muija polttaa vieressä paja. Hotbox Upi ja Hotbox Upi. Saapilla saa vittu pilluun saapi. On ahdetut turvat ja tehokkaat moottorit. Sillä mä hurmaan naiset konttorit. Nyt kun me ollaan Sepon kanssa näytetty Ismon kanssa nämä perusliikkeet, niin sitten voitte niinku tanssia näitä liikkeitä ja vähän soveltaa itse. Tässä nyt nämä perusliikkeet. Mutta näytetään nyt teille tämmönen kokonaisuus, mitä tästä voi saada aikaisemmin. Eli tää on tosi tämmönen näin.